viimeisimmistä Extreme kuvauspaikoista. Me ollaan nyt kiinnostavassa mestassa. Me ollaan nimittäin Jumpissa ja mä kuulin, että Seinäjoella ollaan voitettu aika monta kultamitalia erilaisissa yrittäjyysimago-hommissa. Tän taivastelun aikana mä oon tavannut erilaisia yrittäjiä, muun muassa spa- and wellness-yrittäjiä, mä oon nähnyt kahvilayrittäjiä, mä oon nähnyt askartelupuoti, villaneule-yrittäjiä ja mä oon tavannut myös tosi monia ravintola-alan yrittäjiä. Plus satoja yrittäjiä, jotka on lähettänyt mulle henkilökohtaisia sähköposteja. Ihanaa, että mä oon täällä näin ja kuinka tää on niinku hieno paikka asua ja yrittää. Ja mä oon huomannut, että täällä ei todellakaan jäädä tulee makaamaan, vaan tää kaikki tekee sen, minkä ne osaa parhaiten. Ehkä se on se syy, miksi ne on kaikki niin menestyksekkäitä täällä Seinäjoelle, mut mä meen nyt tänne näin jumppiin hyppimään, vai mikäli tää mesta onkaan, tapaamaan aika kiinnostavaa yrittäjää. Ja toivottavasti se osaisi mulle vähän avaa sitä, että miksi kaikki yritykset on niin menestyksekkäitä Seinäjoella. Let's go! Päiväkoti Zampo on liikuntapäiväkoti, ja sen lisäksi meillä on enkkusuihkutusta ja lähiruoka. Ja meidät tekee ainutlaatuiseksi se, että meillä on toi aktiviteettipuisto Dudesonit Activity Park jokapäiväisessä käytössämme. No, yrittäjäksi kannattaa ryhtyä nimenomaan Seinäjoelle. Mun mielestä yritykset menestyy Seinäjoella hyvin sen takia, että täällä on tosi yrittäliästä väkeä. Siis kun tänne tultiin, niin ihan tosta niinku pääovesta sisään, kun käveltiin nämä lattiatarrat, nämä värikkäät reput ja tämä lämmin vastaanotto. Ja se, että kun mennään tuonne luokkahuoneisiin, missä on niinku luokat on niinku kenguruita ja delfiineitä ja panttereita ja oravia, niin siellä kun kysyttiin, että mitä lapset haluaisi tehdä, parkkiin! Mä en ole ikinä käynyt Dudeson Activity Parkissa ja nämä lapset voi käydä siellä every day. Ne voi mennä sinne pomppimaan ja se on liikuntaa parhaimmillaan. Joten mäkin haluan päästä nyt liikkumaan. Let's go! Dudesonit on kotoisin Seinäjoelta. Ei mikä ihme, että täällä on niiden tämmönen parkki. Miten meni? Vitsi, ihan kun hyppäis hyppytornista, semmonen hyvin pelottava fiilis. Nyt me ollaan päästy tähän kaikkein pyhimmän ruoan äärelle. Me ollaan saatu varmasti meidän sähköposteihin yli 100 kommenttia, että tätä meidän täytyy jossain maistaa. Ja me ollaan etsitty tätä kissojen ja koirien kanssa ja vauvan kanssa. Ja nyt me vihdoin löydettiin tää. Ja mikä tän nimi on? Pinaatti lättyy jauhelihakaastikkeen kanssa. Ja sitä, tätä syödään ihan näin vaan. That's how you do it. Okei. Okay. Have that. Vitsi, tää on hyvä! Tähän on hyvä lopettaa tää meidän 10 päivän taivastelu. Tähän ihanan juhlaruuan ääreen. Kiitos Seinäjoki tästä mielettömästä kokemuksesta. Elämäni ikimuistisin työpaikka. Tää tullaan muistamaan. Koko perhe. Hyvää ruokaa. Nyt syödään. Kamerat piiloo, nyt syö.